Hull Setup. Yeah boy. Yeah boy. My longest yeah boy ever. Tinko is krrrr. Ui ui. Cut out. Ah, they got lost. Kuuluu pieni paturi. No. They probably got me down by the end of the song. Seem like the whole city go against me. Every time I'm in the street, I hear feed the street. Man down, where you from? Seen a light-skinned nigga with his brains blown out. At the same breaker stand with tank out. Now this is not a tape recorder saying that he did it, but ever since that day, I was looking at him different. That was the Mistä tää puhaa? Mitä he on tää? Tuu puhaa. No mitä? Miten ei oo lörähtänyt? Onko? Keskikartialle. Kyllä. Tää on kaikki vähän. Kato. Sound digital. Peska täällä kuuluu sound digital ääni. Put your cock in my mouth. Oh, my God.
Hei, mitä tapahtuu? Jätkään purkautuu tuon paita. Älä nyt rikkoa. Älä vaan rikkoa mun paita. Oli hyvä se paita leijuu tässä, niin se oli tuo lanka näin pitkällä tänne vuoteen. Oli ikään kuin.